Omia tietojasi voit muokata kirjaantuneena valitsemalla oman nimesi alta omat tiedot ja sieltä omat tiedot. Tässä tulee lomake, jossa ovat sinun tietosi ja näitä voi sitten muokata tarpeen mukaan, mikäli ne on jostain syystä muuttuneet. Tässä tapauksessa muutetaan vaikka puhelinnumeroa. Näin. Sitten salasana. Salasana voidaan vaihtaa tässä. Nyt esimerkiksi, jos halutaan säilyttää entinen vanha salasana, annetaan se olemassa oleva salasana silloin tähän. Muussa tapauksessa, mikäli halutaan vaihtaa salasana, niin annetaan silloin tähän salasanakenttään uusi salasana, jolloin se jatkossa toimii salasanana. Sitten ei muuta kuin tallenna. Nyt tiedot ovat tallentuneet ja puhelinnumero muuttunut.